Fisker Karma on poikkeuksellinen urheiluauto, koska auto liikutetaan eteenpäin sähkömoottorien avulla. Auto painaa yli 2 tonnia, mutta vääntökyny on kova 1330 newtonia. Se luulisi riittävän. Lähdetään koittamaan. No niin, sit ollaan sähköautossa. Painetaan napista virrat päällä, niin päästään liikkeelle. No täällä ei kuulu minkäännäköistä ääntä. Siitä D päälle ja menoksi. Ja valitaan täältä saman tien sporttiasetukset. Stilttiasetuksella auto menee pelkästään sähkövoimalla, jolloin ei kuulu mitään ääntä, mutta nyt kun meillä on rata käytössä, niin pidetään sporttimode päällä, jolloin on sekä sähkö että polttomoottori mukana. Ja nyt kun kiihdytetään, niin kyllähän tämä vääntö on aika huima. Auto lähtee täysin eleettömästi, vaivattomasti vetään heti alhaalta. Heti ensimetrellä huomaa, että alusta on tehty hyvin jämäkäksi. Auto ei jousta juurikaan mihkään rauhallisessa ajossa. Hyvin urheilullinen heti näin ensimetreistä lähtien. Vähän rengas rupeaa valittaa. Ei muuta kuin lisää halkoja pesää. Nopeassa kaarteessa auto ei kallistu oikeastaan yhtään. Pikkusen kumi rupeaa ujeltaan. Ja täällä kun mennään töyssyn ylitte, niin auto on kuin liimattuna tien pintaan. Kaksikasi leveet takarenkaat tekee kyllä tehtävänsä. Kun me tullaan moottorijarrutuspaikkaan, niin me voidaan oikeanpuoleisesta viiksestä valita hill-asento ja ykkönen tai kakkonen, sillä määritellään, kuinka voimakkaasti laturit rupeaa jarruttaa ja ottaa sitten jarrutusenergiaa talteen. Jarrutuntuma ei ole paras mahdollinen. Alkuun kun koskee jarru, niin tuntuu, että mitään ei tapahdu pieneen hetkeen. Sitten kun painaa vähän voimakkaammin jarrupolinta, niin täällä melkein sit rysähtää pöihin kiinni, että siihen kaipaa pientä säätöä. Samaten kaasupolkimen tuntuma, alkuun voima tulee hyvin pehmeästi. Sitten kun kaasupolinta painaa pikkusen lisää, niin tuntuu, että kaikki voima tulee sitten kerralla ulos ja teki aika terävän repäsyn. Tienpinnan epätasaisuudet välittyy pikkusen liikaa tänne ohjaukseen. Tästä kun mennään asfaltin saamaan ylitteen, niin se tuntuu täällä ratissa. Painava auto asettaa kovat haasteet myöskin jousituksen toiminnalle. Täällä on onnistunut täydellisesti alustaan. Ihan mielettömän hieno ajaa tämmöistä sporttista reipasta ajoa. Tämä ei kallistele yhtään, istuu tiehen kuin takiainen. Fisker Karma on hyvä osoitus siitä, että sähköautoilla ei ole kaukaisa tulevaisuutta, vaan täysiä tätä nykypäivää. Autossa on hienosti onnistuttu yhdistäen urheiluauton ajo-ominaisuudet ja sähköautotekniikka. Pientä hienosäädettävää toki vielä löytyy, mutta täytyy sanoa, että autonvalmistajan ensimmäiseksi tuotteeksi tämä on hyvin onnistunut auto.